Me irtisanottiin vuokra-asunto, ostettiin paku, myytiin tavaroita ja nyt me remontoidaan pakettiautosta meille koti. Tänään jatketaan tosiaan vielä eristämisen parissa ja nyt on siis seinien vuoro. Me jatketaan ton saman puukuitulevyeristeen kanssa ja nyt on käytössä 100 millistä sekä 50 millistä levyeristettä. Et nyt ihan ekaksi sitä pistetään taas kaikkiin koloihin ja reikiin ja sitten kun se on saatu tehtyä, niin noihin isoihin NS-ikkunan reikäkohtiin pistetään sitten vähän kokonaisempia levypalasia ja sitten päästään sulkemaan noi seinät sitten höyryn sulkupaperin avulla. Näiden kaikista pienimpien kolojen täyttäminen eristeellä on varmasti koko tämän pakuprojektin ärsyttävin vaihe. Näitä reikiä on hullusti ja näiden pienten aukkojen rakenteet ulottuu ihan pitkälle tonne ylös ja tänne alaspäin, niin tuntuu, että tää imee vaan lisää ja lisää eristettä. Meillä meni näitä täyttäisi monta tuntia ja iso kiitos muutamille apukäsille, joita meillä oli. Mutta näitä seiniä tehdessä täytyy nyt ottaa huomioon jo vähän myös sähköjohtojuttuja. Meidän inverteri vaatii maakaapelin johdon, mutta autossahan ei tietysti ole maahan menevää johtoa, niin se on pakko kytkeä runkoon. Mittaan nyt yleismittarilla, että johtaisiko runko sähköä, jos inverteri antaisikin maakaapelin kautta virtaa. Valitsin maakaapelille kiinnityskohdan tästä inverterin alta, että siitä on lyhyin matka runkoon. Samalla me sitten vuorataan vielä nämä takarenkaiden kohdat tämmöisellä routamaton jämällä, jonka jälkeen päästään sitten aloittamaan alumiinipaperin kiinnittäminen koko seiniin. Kun alumiinipaperi on kiinnitetty ylhäältä, alhaalta ja toisesta sivusta, niin kokonaiset puukuitueristelevyt pääsee paikoilleen noihin ikkunakohtiin liuuttamalla. Tässä vaiheessa pitää ottaa huomioon myös seinien tukirakenteiden tekeminen. Tämän meidän pakun seinis on valmiina 2 korkeudessa pulteille reikiä, joihin me saadaan vaakasuuntaiset tukipuut hyvin kiinni. Ne tehtiin niihin sopivan pituiset palat ja kiinnitetään ne. Ne tukee samalla sit myös levyeristeet paikoilleen.
Näiden vaakatukipuitten väliin me aiotaan ampua seuraavaksi vielä muutamia pystytukia lisäksi. Sitten me jätettiin noihin tukipuille tommoset koloset, että siihen saa laitettua sähköputkeet. Meidän noi kaikki sähköt menee sitten toivon mukaan niistä. Sitten vielä sama juttu loppuseinäpalasille, hattuhyllylle ja kaikille oville. Mutta niihin ei tule nyt mitään tukirakenteita. Pakun takaosan monimuotoiset metalliosat aiotaan peittää vain kankaalla, joten nyt kiinnitän niihin jo valmiiksi tasamaan routamattoa, jota pistettiin myös rengaskohtiin. Seuraavassa jaksossa sähkövalmisteluita. Muista tilata kanava, jotta pysyt mukana seikkailuissa.